Tarina Golfilla helmikuun säät ovat olleet varsin vaihtelevat. Välillä on ollut paukkupakkasia ja sitten lumimyrskyjä ja kaikkea siltä väliltä. Lunta on saatu ihan kiitettävästi kentän alueelle. Siellä kentällä lumeen kerrossyvyys vaihtelee 30 sentistä aina reiluun metriin, riippuen vähän siitä, miten tuo tuuli on kerrostanut tuonne kentälle tuota lunta. Kasvualusta on tällä hetkellä vielä 10 sentin syvyydessä hieman miinuksella, mutta katsotaan mitä nuo maaliskuun suojakelit tuovat tullessaan. Ikävä uutinen oli tuo moottorikelkkailu, joka on jälleen kerran valtautunut tuonne kentän alueelle ja tällä hetkellä tuo moottorikelkkareitti on Tarina Golfin kohdalta poikki, eli siitä ei moottorikelkoilla saa ajella. Tästä sitä lähdetään maaliskuuta kohti menemään ja suojakelejä on luvassa, että katsotaan tätä tilannetta päivittäin, miten tämä kehittyy. Mutta oikein mukavia hiihtokelejä kaikille tarinalaisille.